Tervetuloa Hartolaan. Yes, kiitti. Esi-isieni kotiin. Oh. Oliko ne muut tulla huomenna sitten? Joo, siis noi laittoi just viestin tuossa autossa, että ne saa se auto vasta huomenna. Niin. Okei. Mutta meillähän tässä on ruokaa ja juomaa. Meillä on kuule... Ja iloista mieltä. Tää ei ole meidän, mutta toista kaljaa löytyy. Oliko tässä siis naapurit kuinka lähellä nyt sitten? Ei tässä ole ketään varmaan silleen... No, en mä tiedä, 5 kilsan säteellä. Oho, okei. Okay. No, sitten ei haittaa, jos vähän huutaakin. Mennään tälleen vähän niinku... toimintaan. Noin. Tosi hyvä, tosi hyvä. Onko kaikki pistää? Vähän parempi kuin minä. Tota ei kai mun mielestä edes lasketa silleen. Yes! Mähän Kyllä. sanoin, että sä osaat. Niin, Se no. tulee sieltä. Sä oot ihan hyvä coachi, mutta tästä kaljastahan se on oikeesti kiinni. Et kaikki lajit, missä mä voin juoda kaljaa, niin kyllähän mä ne vien silleen himaa. Tosi taitava tuossa kaljanjuomissa. Munkin mielestä, mutta oikea haaste olisi... Ei vittu. Taas tää kävi, sori. Niin. Aino! Hyi vittu oikeesti! Sori. Mä voin vaan kattoo, että menikö sulkeet tai jotain, mutta en mä tiedä, tää on joku ihan oikea sähkökatkos. No miksi et sä sanonut mitään? No, oikeesti. en mä voinut tietää tällaista. Okei. No, kai nää tulee nyt takaisin. Mä en tykkää kyllä tästä pimeästä ihan hirveästi. Pelottaako sua? No, pelottaa mua vähän kyllä. Mä en tiedä. Tai siis... Sitten on vielä semmonen yksi juttu, mitä mä en oo kertonut sulle. No, Alla. mikä? Tai siis... Kun tämähän ei hirveästi asu ketään muuta. Niin. Niin. Täällä on semmoinen järvennoita. Mikä järvennoita? Eikö siis Mitä ihan se- oikeesti täällä on semmoinen järvennoita. Ja... Mä en halua, että sä niinku huolestut tästä. Salla. No, älä huolestu tästä. Joku jää... Vittuileksä nyt mulle? Okei. Okay. 2 women in, 1 woman out. Vittu. Pitäisikö me niinku nyt sitten mennä... Mutta pitäisikö meidän mennä nyt niinku nukkumaan vai mitä me tehdään? Mä en tiedä. Sä saat päättää, mitä sä haluat tehdä. Mä oon kasvanut vaan sähköjen keskellä. En mä tiedä. Tiedänkö sä nyt nukut? Hyi! Oikeesti. Mitä? Täällä on niitä noitia ja kaikkea. Voidaanko mennä nyt nukkumaan vaikka? Ja sä oot ollut näin pelokas. Kaikki on ihan hyvin, Salla. Ei mitään hätää. Okei. Noita tulee ja Vittu! Niin miltä se noita näyttää, se järven noita, mistä sä puhuit? Että jos se olikin vaikka se. Mistä voi vittu tietää, vaikka me ollaan jossain Intianin hautausmaalla taas ja mä rupean näkemään jotain oikeesti näitä ihmisiä. Se on kyllä niin helppo pelotella oikeesti. Niin, miltä se näyttää? joo. Voitko kertoa? Mä en usko, että kukaan voi kertoa, miltä se näyttää. Koska jos sä näet sen, niin sä kuolet. Okei. Miksi? Miksi sä kuolet? Niin. Miksi mä kuolen, kun mä näen sen noita? No siihen liittyy semmoinen juttu. Tai siis se sen noidan tarina on semmonen, että tuolla järvessä, tai järvellä oli semmoinen saari. On se siellä vielä, kun se saari.
Okei. No joka tapauksessa Niin. siellä saaressa asui semmonen nainen. Ja se oli semmonen vähän niinku nainen, kenen luona kaikki miehet kävi vähän yövieraisilla. Okei. Jos ymmärrän. Tämmönen Lady of the Evening Kyllä, tyyppinen. juuri näin. Ja sitten siitä liikkui vähän semmosia huhuja, että se olisi ollut noita, koska minkä muun takia ne miehet menis sinne. Okei. Että yhdellä katseella se nainen sai ne lumottua luokseen. Ja sitten oli ehkä joku mielensä pahoittanut vaimo tai muu vastaava, joka sitten päätti sabotoida sen naisen venettä. Ja sitten kun se nainen lähti soutamaan tuossa järven selän yli sillä veneellä, niin se hukkui. Ja sitten sen jälkeen on kerrottu, että se on tullut takaisin se noita. Ja että se just haluaa kostaa. Ja ihmisiä on kadonnut sen jälkeen. Okei. Mutta siis tää on mitä mulle on sanottu. Ei se välttämättä ole totta. Mutta tämmönen legenda. Oletko nähnyt sen Candyman-elokuvan? Joo. Missä on se, että pitää seisoa peilin edessä ja sitten sanoo yli 5 kertaa Candyman ja sitten se Candyman tulee ja tappaa. No miksi sä sit tekisit niin, jos sä tiedät, että se tulee ja tappaa? No. Haluaisit tehdä niin? Mä vaan ajattelin, että jos se noita vähän niin kuin toimii samalla lailla. Tai että ihan läpällä. Pitäisikö kokeilla? Sä oot kyllä niinku tyhmä. Okei. Mä luulin, että sä haluaisit nähdä sen noidan. Niin, halusin vielä äsken, mutta sitten kun sä sanoit, että se siihen kuolee, jos sen näkee, niin mä oikeastaan halua kuolla. Hyvin ajateltu. Erittäin hyvin. Mutta miten me sitten tiedetään, jos se on täällä? Niin, no, jos se vaikka sanoisi jotain. Onko sun käsi? Otetaan käsit kiinni. Pitäisikö sun sanoa jotain? Niin, joo, okei, varmaan pitäisi. Mä sanon. Mun nimi on Salla ja tässä on mun ystävä Aina. Terve. Älä sano. Mun pitää sanoa. Saro. Mun nimi on Salla ja tässä on mun ystävä Aina. Ja jos tässä huoneessa on joku muu, niin me haluttaisiin saada siihen yhteystä. Voitaisiko saada joku merkki vaikka? Eli jos tuossa järvessä on hukkunut joku nainen, jota kutsutaan järvennoidaksi, niin jos järvennoita sinä olet tässä huoneessa, niin voisitko antaa jonkun merkin? Järvennoita, voisitko antaa jonkun merkin, jos olet täällä? En mä kyllä kuule yhtään. No, ei se välttämättä toimi aina silleen. Kello on toistakin. Voinko mä ottaa tän pois? Älä ota sitä pois. Okei. Okay. Minne sä haluat mennä? Me vaan siis eteenpäin, mutta oo varovainen kuitenkin. Joo. Niin se törmästä. Okei, mä menen nyt tänne. Sala. Varovasti. Sala. Joo, en mä mene kauas, mutta mä oon... Ai nyt harhailee nyt. Kuinka pahasti tässä nyt voi eksyä vittu yhdessä kädessä? Aika vitun paha. Onko täällä ketään? Okei. Ai! Taas Nyppihikkaa tissiin. No, se oli kyllä vahinko tällä kertaa, jos uskon. Niin se on latentti lesboseksuaali. Okei, tässä on seinä. Yes.
Mennään tänne vaan. Liidaa sä nyt hetken Joo, joo. aikaa Joo, joo. mielellään. Ei, kyllä mä tiedän tän. Feidit. Ai! Mitä? Hemmetin järvivaru asetti mulle joku ansan tänne. Ai Okei. vittu. Se toimi mulle. Tää muuten sattuu. Ei järvihoron jekku. Ei se noita tuu tänne. Salla. No, mitä? Salla. Mitä? Ei. Nyt leikitään jotain muuta. Mä en jaksa enää. Oh, ei. Ainoa, etkä sä suhtunut mulle. Enä, okei. Tää onnistuu täydellisesti. Nyt taas olla. Voidaanko jo nukkua? Voidaan. Aino, mitä sä teet? Eikö sä oo yhtään vastaan? Kyllä ei oo niinku mitään. Aina täällä joku. Aina täällä joku muu. Let's go. Okei. No niin. Aino. Salla. Where are all the ladies? Jahas. No bileet ei oo kyllä täällä. Here is here. Vittu mikä lähellä. Mä varaan tän nukkumapaikan. Jahas, missähän mun viinipullo on? Vois pistää korkaten On sellainen sammunut johonkin saunaan. puusaunaan, niin. Niin. Eli ne on kuollut. No, niin käy maaseudulla. Ja täällä on meidän toinen kamera. Sydänmatsku. Toinen kamera. Katsotaan. Siellä on jotkut viime yön paljastukset. Kiihkeä meininkiä. Mitäs ne on tehnyt? Oh yeah. Kuka toi?